No niin, terve. Nyt meillä on tässä näin Hämähäkkimies Spider-Man numero 8 2019. Noin. Eli kloonisalaliitto. Joo. Tämä oli tosi hyvä numero. Otto Octavius pääsee takaisin omaan kehoonsa. Mistä tarina lähtee liikkeelle, niin siitä, että Peter lähti ihan itsekseen nyt selvittämään sitä uusina firman, että mistä siinä on oikein kyse. No, se murtautuu sinne sisälle. Miten se löysi sen ja miten se tietää, mistä sinne mennä sisälle, niin se jäljittää ton kaveri, joka sen firmalle oli ennen töissä. Se on laittanut siihen, tuossa ruudussa nähdään, kun se laittaa siihen hämähäkkäjäljittimen. Ja lähtee sitten jäljittämään tätä kaveria. Se tulee tonne, tää mesta nähtiin jo siinä, kun hiipiä murtautui tonne paikalle aikaisemmin. No, se sinne menee, siis tässä, missä se on, tossa noin. Tää paneeli on ihan helvetin upea. Siinä on se siis löysi sen kaverin, jota se olikin jäljittämässä, mutta se on tuommoisessa säilykepurkissa ja sillä näkyy, siis sillä on pelkät silmät siellä. Peter katsoo sitä silmiä ja toteaa, että kaveri on elossa. Mutta siinä on pelkät silmät jäljellä ja tahan tuommoista epämääräistä suonikohjua. Vitun siisti. No Hämis huomataan ja paikalle rynnistää Rhino ja eli sarvikuono ja sitten toi naispuolinen Elektro. Hämis vetää sarvikuonoa turpaan ja kastelee Elektron. Tää on uusi Elektro, niin Hämis vetoaakin. Heittää läppää siitä, että tää uusi Elektro, niin hän ei tiedä näitä vanhoja metkuja, eli kun siihen laittaa vettä, niin sehän sitten sammuu sen kipinä. Mutta Shakaali paljastaakin valttikortinsa ja hänellä on Gwendolyn, Gwen Stacy, kloonattuna. Jos ette tiedä kukaan Gwen Stacy, niin onne. Kyllä te tiedätte. Eikä siinä vielä kaikki. Takaa hiipii Otto Octavius tutun näköisessä kehossaan. Hyvin klassikko. Keho ja puku ja kaikki. Sitten meillä on pari kansikuvaa. Tai full page tuommoista kuvaa. Mä oletan, että nämä on alkuperäisnumeroiden kansia. En mä tiedä. On ne varmaan. Ja sitten me päästäänkin kertaamaan jälleen kerran Gwenin kuolintarina. Koska sitä ei kerrota ikinä tarpeeksi. Se on kerrottu ainakin 17 kertaa jo siitäkin lähtien, kun minä olen lukenut Hämähäkkimieslehtiä vuodesta 2004 asti. Aina tasaisin väliajoin palataan Gwenin kuolemaan. Se oli siis Peterin lukioaikainen tyttöystävä. Mä nyt kertaan ihan vaan, jos siellä on joku, joka ei tiedä. Niin. Lukioaikainen, vai oliko se itse asiassa university eli yliopistoaikainen tyttöystävä? Nyt en mene vannomaan. Pitäisi lukea varmaan itsekin uusiksi, kun en minäkään muista. Tai kerrata historiaa. Joo. Kuitenkin Peterin, siis elämän rakkaus, joku voisi näin sanoa. Vaikka MJ tietysti on myös olemassa, mutta Gwen on aina se ykköstyttö, joka kuoli liian nuorena 70-luvulla. Amazing Spider-Manin numerossa 122 tai 123, muistaakseni. Hirveän traaginen ja tärkeä tapahtuma Peterin elämässä. Ne oli läheisiä. Tässä kerrotaan, miten hän taas kuolee. Eli tämä ikoninen skene, missä menninkäinen pudottaa hänet sillalta. Ja Peter yrittää pelastaa, mutta onnistuu ilmeisesti katkaisemaan Gwenin niskat pelastusyrityksessä. Se on instant death. Täältä tipahtii kuliparin välistä.
seuraavassa ruudussa, kun Enille jää ajatus kesken tuosta edellisestä, niin hän herää säiliöstä. Ja Sakaali kertoo, selittää tilanteen. Sakaalin omien sanojen mukaan nämä ei ole klooneja, vaan elvytyksiä. Mitä ikinä se sitten tarkoittaakaan. Käytännössä ne on kuitenkin klooneja, mutta edistyneempiä kuin Sakaalin 90-luvulla käyttämä kloonaustekniikka. Sakaali tarjoaa Gwenillekin, että syöt tätä pilleriä kerran päivässä tai muuten kuolet solurappeumaan. Gwen on silleen, että hänen ihan on vielä vakuuttunut, että lähtisikö hän nyt messiin tähän Sakaalin niin kuin liittolaiseksi vai että mitä ihmettä. Mutta Sakaali sitten vetää yhden valttikortin sieltä taas, eli tuossa ruudussa, niin hän on herättänyt myöskin Gwenin isän elon, jonka kuolema muuten alun perin oli sekin tosi iso juttu Peterin elämässä. Ja tavallaan Peterin syytä. Myös se kuoli The Amazing Spider-Man 90 jotain numerossa muistaakseni. Olisiko ollut 80 jotain? 80 tai 90, siis suhteellisen aikaisessa vaiheessa kuitenkin, mutta se tarina on kanssa ihan klassista hämisluettavaa. No heillä on sitten yhteinen siinä tuommoinen ilakointihetki ja tästä voimme päätellä, että Gwen päätti lähteä Sakaalin liittoon mukaan. Joo. Palataan nykyhetkeen ja Hämis on siellä Oton kynsissä sitten ja sehän ei ole hyvä. Tai että siinä voi tulla kipiä. Sitten kerrotaan, että miten Otto sai palautettua kehonsa. Eli kerrotaan tämä Superior Spider-Man juonikuvio niin kuin parissa ruudussa. Ja mitenkä Otto on mennyt oman kehonsa perässä hautausmaalle. Ideana, että hän palauttaisi kehonsa tuonne Uusinälle. Tai veisi sen jotenkin sinne. Ja että joku siellä sitten tekisi temput sillä. Mutta keho ei olekaan siellä, vaan erinäisten sattumusten kautta joku onkin siis ryöstänyt superolentojen tai supervoimaisien ihmisten ruumiita tuolta kyseiseltä hautausmaalta ja myy niitä nyt suureen hintaan jossakin. Niin Oton täytyy uusina firman nimissä ostaa oma ruumiinsa näiltä haudan ryöstäjiltä. Tossa se on. Toikin aika karhun näköinen. Siisti ruutu. Siellä on Otto kuolleena. Jaada. Keho toimitetaan Uusinälle. Siellä on edelleen hieno ruutu tästä Oton kehosta. Hyi satana. Palautusprosessi alkaa, mutta tässä juttu menee taas mielenkiintoiseksi. Nimittäin, kun tohtori Octavius kuoli, niin just ennen kuin tämä keho siis hiipui, niin siellähän oli Peterin tietoisuus sisällä, koska mustekala vaihtoi paikkoja Peterin ja oman tietoisuudensa välillä, niin kuin päikseen. Ja siinä oli eeppinen lopputaistelu, kun Peteri mustekalan kehossa yritti taistella mustekalaa vastaan, joka oli hämähäkkimiehen asussa ja kehossa. Se on hieno numero. Palataan siihen joskus. Mutta ei nyt. Jaada, juuda, pidepi, buu. Tapahtuu taistelu mustekalan kehon tietoisuudessa sitten. Eli siellä mustekalan tietoisuus taistelee Peterin tietoisuutta vastaan. Siitä herruudesta, että kumpi tietoisuus jää sinne, niin kuin sinne kehoon. Ja erinäisten tapahtumien kautta mustekala tietysti voittaa. Tuossa paneelissa Peterin tietoisuus kuolee. Mustekala tulee sieltä säiliöstä. Mustekalalla on ollut tommonen
keinoäly Anna Marconi. Ja nyt hän hyvästelee sen, koska siitä loppui ilmeisesti virta tai jotain. Se on ollut tuossa, siis Superior Spider-Manin semmoisessa rannekkeessa ilmeisesti, jota Otto silloin käytti, kun hän oli Peterin kehossa. Joo, no se on ollut tuommoisessa laitteessa hänellä matkassa mukana, missä hänen oma tietoisuuskin siis oli siinä samassa laitteessa vielä vähän aikaa sitten. Se näyttää tuolta, se on tuommoinen hämähäkkilaite. Sillä on 8 jalkaa ja sekin pitää, ja se on tuommoinen pikkuinen robotti. Botti, joo. Anyway. Todistaakseen, että tämä keho toimii niin kuin alkuperäinen mustekalan keho, niin hän komentaa siis ajatuksensa voimalla näitä lonkeroita ihan niin kuin, tai että se on ilmeisesti todiste siitä, että se on tarkka kopio geneettisistä ominaisuuksista. Ja tuossa ruudussa hieno ruutu tuollaisella retrofiiliksellä taas, missä hän sitten on palautunut omaksi itsekseen lonkeroineen päivineen. Ja Shakaali heittääkin huulta seuraavassa ruudussa tuolla, että sinä sä saat sitten nämä klassikot toimimaan. Ja indeed, that's what it does. Joo. Niin joo, tässä on muuten hyvä keskustelua näissä paneeleissa tässä näin. Shakaali sanoo mustekalallekin, että sun pitää ottaa tämmönen pilleri kerran päivässä tai sä kuolet. Että, ja Shakaali yrittää pelata sen homman silleen, että tämä on hänen tarkoituksella luoma tämmöinen vakuutus silleen, että hänen henkiin herättämät tyypit ei käy häntä itseään vastaan, vaan muistavat kuka on pomo. Mutta tohtori Mustekala tietääkin, että hän sitten heittää takaisin, että mä tiedän, että tämä solurappeuma ei ole tässä prosessissa tarkoituksella mukana, vaan se on semmoinen virhe, mitä sä et Shakaali osaa korjata. Mutta minun avulla pystyt, joten teemme yhteistyötä, koska tarvitsemme toisiamme. Eli siis tarkoituksena on ilmeisesti jatkossa se, että tämä solurappeuma-ongelma ratkaistaisiin tohtori Mustekalan ja Shakaalin yhteistyöllä. Ja loppupaneeli on helvetin hieno, tai siis tämmöinen sivun kokoinen sivu, jossa Mustekala paiskaa hämiksen seinään ja näyttää siltä, että loppu on tullut. Mutta ei se tietenkään ole, vaan se on vaan tämän numeron loppu. Siellä näkyy muuten osoite taas. Pitääpä leikata tuosta kohtaa vähän sensuuria. Hups. Ei se mitään. Tämä tästä ja palataan asiaan taas ensi videossa. Hei!